Hei ja tervetuloa tänne Ruotsin suomalaisittain kanavalle. Mä oon Kati ja mä oon syntynyt ja aina asunut täällä Ruotsissa. Tänään mä ajattelin käydä kaupassa hakien vähän ruokavehkeitä, jotka on tarjouksessa tällä viikolla. Nyt on viimeinen päivä. PK-sissa mä ajattelin mennä käymään. Että lähdetäänpä käymään kaupassa. Missä paperi oli tarjouksessa? 59 ruunua tuommoisesta pakasta, jossa on 24 rullaa. Mä kuvasin tässä sillä mun toisella videokameralla aika monta pätkiä, kun me käytiin tytön kanssa viemässä roskia ja käytiin sillä yhdessä pikkukaupassa. Niin, ja mä kuvasin, mutta nyt kun mä tulin kotiin ja yritin, mä haluan siirtää ne siitä sitten tähän kännykkään. Mä kuvan kännykällä nyt siis. Mutta se ei onnistunutkaan. Mä en tiedä mikä ihmeen vika siihen on tullut, kun on se ennen toiminut. Että mä saan jatkaa jonakin päivänä ja katsoa, että saanko mä käyntiin sitä taas. Eli se on se DJI Osmo Pocket 2, kun sillä niin kuin mä siirrän sen siihen yhteen appiin, yhteen mikä sovellus mun kännykässä, mutta se ei toiminut. Että joo, aika sille voi mittaa. Niin mä saan kuvata tämän viimeisen pätkän nyt tällä kännykällä vaan. Mulla on ollut silmätulehus. Mä en ole kuvannut nyt muutaman päivän. Kun mä heräsin muutama päivä sitten aamulla, niin mulla oli yksi silmä. Mä en melkein sanonut auki sitä ja se oli niin kuin tulehtunut. Että mulla ei ole sielläkään ollut meikkiä päällä ollenkaan. On se nyt vähän parempi, tai aika paljonkin parempi. Että vähän punainen on vielä. Mä nakkasin roskiin sen ripsivärin, jonka mä olin Lidlistä ostanut. Kun tämä parantuu, niin eihän mä voi niitä samoja vanhoja meikkiä käyttää. Ettei tule uudestaan mitään bakteereita niistä. Mutta se maksoi vain 39 tai 40 ruunua. Niin, sen mä nakkasin roskiin ja kans sen luomiväripakan, joka mulla oli. Sen mä olin ostanut Dollar Storesta, että sekin oli semmoinen halapa. Ja melkein loppu oli monet niistä kuitenkin. Ja mä tilasin, oliko se pari päivää sitten, toissapäivänä ehkä, mä luulen. Ja mä tilasin yhdeltä nettisivulta sitten vähän uusia meikkejä. Että uutta ripsiväriä, luomiväriä, huulirasvaa ja puhdistusaine. Että mä laitan linkin tuohon allalle kuvausruutuun, että mistä mä tilasin. Ja mä näytän niitä sitten kanssa sitten, kun ne tulee. Että mitä mä tilasin. Että semmoista, että on vähän outo olo nyt, kun nyt mä oon meikannut enemmän, kun mä oon kanssa kuvannut enemmän. Niin, mutta on se mukava kanssa olla ilman meikkiä, että saa iho hengittää. Ja mitä muuta mä oon tehty? Niin mä käytiin siellä, mä katsoin, että oli PK-sissa hyvä tarjous vessapaperista. En mä sitten niin paljon muuta, no maito oli loppu ja voi, niin kuin mitä leivän päälle panne oli loppu. Niin mä ostin maitoa ja bregottia. Mitä mä ostin? Ja sitten, niin no se vessapaperi, semmoinen 24 vessapaperirullaa. 59 ruunua. Se on hirveän hyvä hinta, että jos vertaa siihen, mitä mä tilaan Iikasta, niin samankokoinen pakka, jos on 24 rullaa sieltä, maksaa 130.
että tämä oli oikein hyvä tarjous, mutta vähän hankala oli kantaa kotiin ja aika pitkä matka kävellä. Mä kyllä se meni. Että sen mä ostin tänään. Ja no sitten me käytiin tytön kanssa viemässä vähän roskia. Ja siellä on vaan yksi, jos mä katson oikein, vaan yksi semmoinen, johon niin pannaan pahaa vielä. Ja se oli taas niin, niin useasti on täynnä. Mutta sain minä tungettua ne sinne, kun mä panin niin pienen niin ossin, kun mä osasin, kun mä sain ne, niin kyllä ne meni vielä sinne. Mutta toivottavasti ne tyhjentää ne pian, että voi vielä lisää sitten. Ja sitten me käytiin siinä pikkukaupassa, joka on siinä lähellä. Ja joo. Käveltiin kotia ja mä kuvasin sillä Pocket kakkosella vaan. Ne nyt jää sitten, en tiedä laitanko mä ne, jos mä saan niitä, niin saa nähdä, miten mä näin. Mutta onneksi sitä voi kännykälläkin kuvata. Joo, mulla tulee kananmunat kiehumassa iltapalaksi. Ja me ruvetaan tässä iltahommiin. Että eikä sitä sen kummempaa. Niin, sehän mulla kans piti. Mähän kuvasin tänään, kun mä kävin mun äitillä. Sehän meinaa suunnittua. Mä kävin mun äitillä autoista joidenkin papereiden kanssa. Ja mä juotin kahvit. Ja äiti oli ostanut hyvää kakkua. Niin, juotin kakkukahvit. Ja mä siellä kuvasin sitten kans sinne mun Long Grey Hair-kanavalle pikkusen videomateriaalia. Että, ja sitten mä laittoin siihen vähän vanhaakin materiaalia siitä, kun mä olin kävelemässä siellä metässä harjulla yhden kielen, niin vähän sieltä. Mutta ne, mitkä mä kuitenkin mun äitillä kuvasin sillä Osmo Pocket kakkosella, niin ne mä sain siirrettyä, niin kun mä siirsin aikaisemmin, niin ne vielä onnistuu siirtää tälle kännykälle, mutta ne mitä mä sitten myöhemmin kuvasin, niin ei enää onnistunut, että sanoin. Että sielläkin on kuitenkin sillä kanavalla uusi video taas. Nyt on 17 kuukautta sitten, kun mä viimeksi värjäsin hiukset. Sehän se mun parturikin, se oli ensimmäinen kerta, kun se parturi kampaaja leikkasi mun hiukset. Mä oon käynyt siinä samassa kampaamossa monta vuotta sitten. Mutta silloin se oli se omistaja, joka leikkasi mun tukkaa. Tällä kertaa se oli yksi toinen. Ja se sanoi, että on hyvä, kun antaa oma värin kasvaa ulos. Ja mä annoin sille ihan niin vapaat kädet. Mä sanoin, että mä haluan säästää pitkäksi tukaksi. Että mä haluan pitkät hiukset. Mutta että muuta se saa leikata ihan miten se itse haluaa, niin se leikkasi hyvin, se leikkasi aika paljon ja kerroksittain ja sillä. Joo, mutta nyt ei varmaan muuta enää tälle päivälle. Niin ja huomenna, vielä yksi asia, huomenna tai tiistaina pitäisi tulla se meidän paketti, että me voidaan saada niinkö laitettua se fiber, valokuitu, mikä se oli, että tulee nopeampi internetti. Että se on jännää nähdä sitten, että minkälainen ero siitä tulee. Nyt ei mitään muuta. Kiitos oikein paljon ja nähdään toisella kerralla. Hei!